No niin, meidän yllätysvieras. Terve. Kaikille yllätyksenä. Kaikille yllätyksenä Meijorissa taas Tomi Takamaa, Pro Body, päätoimittaja. Kerros vähän kaikille, jotka ei sua tunne, että mikä herra on kyseessä. Jaaha, mistäkään sitä aloittaisi. Mä olin... Hauiksen ympärismitasta. Joo, siitä lähti. Yli 45. Sulla on niin kuin kaikenlaista historiaa. Vedä semmoinen lyhyt pari, 3 minuuttia. Joo, mä oon siis... Varmaan se kaikki alkoi siitä, kun Miken kanssa silloin touhuiltiin siinä silloisen pakkotoista Tomin kanssa. Ja sitten 2005 mä vedin muutaman vuoden sitten Universal Fitness keskustelufoorumia. Muistan. Ja koko ajan tietenkin treenannut ja 2005 kävin kisaamassa itse ja voitin silloin sen oman sarjani Novistalle 87,5 kiloa. Just näin. Mitä vielä? 2012 aloin sitten vetämään ProBody-lehteä. Sitten 2013 meillä oli vähän vaikea vuosi. Meidän perheellä meille syntyi 2,5 kuukautta etuajassa muksu ja mun iskä kuoli sitten siihen melkein samaan syssyyn. Ja treenit sitten oli mitä oli, että sellaista vähän ylläpitävää. Että nyt sitten mä tein tavallaan niin kuin comebackin tähän niin kuin paremman kunnon saavuttamiseen. Mä tein semmoisen aika radikaalin ruokavalioremontin sitten 2013, eli viime marraskuussa. Ja siitä lähtien nyt sitten mä oon päässyt paukuttaa sen verran kovaa 2013 marraskuusta lähtien, että nyt on niin kuin 6 punttia viikossa käytännössä melkein koko ajan. Onko sulla niin kuin kehorakennustavoitteita, siis myös takaisin lavalle jopa siis? Tai klassikkiin, en tiedä nyt vielä siitä. No, sen mä sanon suoraan, että mä jätän tietyistä syistä sen klassikin ihan kokonaan väliin. Yes. Mä oon sitä mieltä, että jos on joskus hölmöily, niin sitten ei mennä... That's established. Niin, sitten ei mennä natulajeihin sen jälkeen. Mutta Uusitalo Ari, jonka kanssa mä olin tässä kesällä paljon tekemisissä, niin Ari oli sitä mieltä, että mun pitäisi mennä kuulemma jo ensi vuonna alle 90. Mutta kyllä mä sanoin, että siihen saa paljon tapahtua. Mä sanoin Arille, mä nauroin, että mä kattelen sinne touko-kesäkuuhun asti ja treenailen tälleen ja syön vapailla kaloreilla tälleen, miten syön tällä hetkellä. Sitten katsellaan sitten, että missä on kunto ja sitten päätökset. Mut kyllä mä sanoin, että 90% se on silti vielä, että en ole kisaamassa, ja sitten se 10% on silleen, että jos nyt tekisi tällaisen 10-vuotis comebackin sitten, että kun tulee sitten 10 vuotta sopivasti siitä, kun edellisen kerran ollut lavalla. Ottaen huomioon nyt sun kisatavoitteet, vaan tää elämäntapa muutos, ruokavalion muutos, niin minkälaiset statsit sulla nyt on niin kuin näin oman kehos suhteen? Paino, pituus? Mä painan 96-97 kiloa ja on 177 pitkä. Joo, sulla on aika hyvin pysynyt toi massa kuitenkin, ottaa huomioon, että aika monet, jotka käy siellä kehorakennuksessa, lopettaa kehorakennuksen, niin sen jälkeen tullaan takaisin niin kuin alas aika ryminällä. Joo, ja kyllähän mä niin kuin viime vuonna niin kuin huonoimmillaan näytin aika karulta, että nyt rupeaa vähän niin kuin noi posket olemaan taas semmoiset niin ihmisen posket, että kyllä se niin kuin semmoiset mallia hamsteri oli jossain vaiheessa viime vuotta, että ei sitä silloin tietenkään koskaan niin kuin tajua, kun ne posket on pulleina, mutta sitten nyt kun ne näyttää taas niin kuin ihmisen poskilta, niin nyt se kontrasti on aika mielenkiintoinen. Joo, näin se on. Mutta statseista sen verran, että mä oikeastaan mulla oli viimeinen semmoinen niin kuin liike, missä mä tuijotin sarjapainoja ja toistoja, oli toi tasapenkki, jonka mä lopetin nyt sitten ihan kokonaan tässä pari kuukautta sitten. Mutta viimeksi kun mä sitä kokeilin, mulla oli semmoinen rituaali, josta mä yritin päästä eroon pitkään aikaa ja vihdoinkin mä oon päässyt. Mutta mä otin rintatreeni alkoon satasella aina, kuinka monta toistoa. Ja mihin sä pääsit siinä? Mä pääsin siihen mun enkkaan vuodelta 2006, jonka sä itse asiassa olit itse varmistamassa. Mä otin sen saman 36 toistoa otin satasella. Se on hyvin kyllä. Ja se nyt oli semmoista 33-35. Siinä se on pyörinyt viimeisen puolen vuoden ajan. Nyt sitten mä pääsin. Oikeastaan aika paljon siitä on Ari Uusitalon ansiota, että Ari opetti mulle vähän niin kuin uusia lähestymistapoja tuohon rintatreeniin. Ja mä oon sitten niitä käyttänyt aika hyvällä menestyksellä nyt jo. Joo. Oliko meillä tänään tarkoituksena tehdä nyt näitä uusia tekniikoita selkätreenissä? Nyt? Joo, mutta me nyt niin kuin nämä tekniikat on oikeastaan aika pitkälti Tomi Takamaan. Joo. Niin kuin, ei voi sanoa omia, mutta niin kuin lainaamia tekniikoita. Mulla on niin kuin paljon semmoisia, muun muassa tuolla Solanalla treenaa semmoinen Rainer Olgren, eli Olkku. Joo. Ja Rainerilta on tullut tosi paljon. Hänhän on niin kuin ollut
ekoissa kehonrakennuskisoissa ikinä, mitä koko Suomessa on järjestetty. Ja milloin nämä oli? 71. Okei. Okay. Ja siitä, okay, siinä huolimatta hänellä on niinku, vanhan liiton mies. Joo, mä oon niinku niin monta kertaa jäänyt kautta, että mitä hemmettiä toi äijä tekee taas. Ja sitten mä oon mennyt niinku salaa kokeilemaan, että mikä tää juttu oli. Ja sitten ihan niinku puolitoista oon tehnyt. Ja oi, miten tää ottaa niin kovaa. Se on ollut niinku tosi hauskaa. Että, ja mä oon sitä mieltä, että kannattaa ehdottomasti pitää aina avoin mieli ja katsoa, että minkä takia toi tyyppi tekee tuolla tavalla. Toi selän treenaaminen, me ollaan siitä aikaisemminkin puhuttu. Ja mulla sen kun tuntuu olevan välillä semmoinen ongelma saada se kuuluisa tuntuma sinne selkään. Ja sitten taas jotkut kundit pystyy vetämään ihan koko pakala alataljaa ja se menee perille. Miten sä niin kuin analysoisit tätä, että niin kuin pitääkö sen oppia se tuntuma ja se tekniikka ennen kuin se selkä voi alkaa kasvaa? Vai onko sitten tämä rujo tyyli niin se ainut ja oikea tapa? Tai ei ole semmoista ainutta oikea tapaa? Joo, siis mä sanoin, että ihan niin kuin sillä runnomisella on aikansa ja paikkansa. Ja sitten on myös sillä, että jos et ole ikinä saanut siihen selkään, niin kuin, että jos sulla on ikinä tullut selkätreenin jälkeen semmoinen, että tiestäs, että mun kyynärvaaret ja mun hauikset on ihan pehmeät kuin pesusienet, mutta selässä ei mitään. Niin, että selässä mennään nahkaloppua. Okay. Että jos sulla ei ikinä ollut semmoista fiilistä, niin sitten kannattaisi mun mielestä ehkä miettiä, että okei, että puristanko mä tankoa liikaa ja vedänkö mä ehkä niin kuin pikkusen semmoisella epäoptimaalisella tekniikalla, että jos niin kuin hauikset ja kyynärvaaret on ne, mitkä menee pumppiin. Ja mun mielestä tarkoitus olisi se, että se liike tehdään selällä. Ja niin kuin, ennen kuin kukaan takertuu tuohon pumppijuttuun, niin mä sanoin, että se pumppi ei ole tärkeää. Mutta se on väistämätön seuraa siitä, kun se tehdään sillä lihaksella se liikerata. Eli mä voin tehdä kutosia ja mä oon silti, kun vien setin jälkeen, ihan turvoksissa sillä tavalla, että kädet kääntyy enää ranteista alaspäin. Niin kuin legendaarinen lausahdus kuuluu, että jokainen voi tehdä hernepussilla hauiksia ja sit saada ne pumppiin, mutta ei se vaadi sitä 1000 toistoa. Jos tekee niin kuin 3 kutosta ja saa sillä jonkun paikan turvaksi, niin se on aika selvää, että sä oot tehnyt silloin lihaksella aika kyllä, paljon. Kyllä. Tässä on ehkä semmoinen geneettinenkin asia, että mulla menee jotkut liikkeet tosi hyvin perille, vaikka esimerkiksi reiden ojennukset. Mä voin treenata jalkoja niin kuin miten vaan ja mä saan etureidet pumppiin ja hyvän fiiliksen, mutta sit selkä on vähän semmoinen, että sitä on taottu niin kuin erilaisten ammattilaisten kanssa ja vähän aikaa se menee mulla sinne, minne se pitää, mutta kun mä jatkan yksin treenaamista, niin se taas aika pikkuhiljaa kadota se tuntumas. Tänään on tarkoitus vähän niin kuin nyt opetella näitä uusia tyylejä tai uutta tekniikkaa tai tuntumaa. Onko se sitten treeni-intensiteettikin, onko siinä jotain tekemistä myös? No ei oikeasti, okay. Me heitetään kokonaan niin kuin me heitetään noin. Jos sä käytät vetoremmia, niin nyt ei käytetä tässä treenissä. Okay. Ja opetellaan. Me treenattiin vuosi vai puolitoista sitten, tehtiin tää vähän niinku sama setti, että me treenattiin selkä kahdestaan. Nyt otetaan vähän, niinku, vähän vielä erilaisia. Mä oon niinku tässä pitkän aikaa yrittänyt haastaa itteni oikeastaan jokaisessa treenissä. Et jos mä saan tuntumaan, on saanut edellisessä treenissä tuntumaan jonkun hyvin, mä mietin aina, että miten mä saan sen tuntua sen vielä paremmin. Just näin. Ja siitä on sitten niinku kehittynyt tavallaan niinku osittain yrityksen erehdyksen kautta, osittain pikkusen plagioimalla ja osittain sitten ihan omilla niin kuin tavallaan innovaatioilla niin tullut semmoinen niin kuin omaperäinen tapa, jota niin kuin silloin tällöin porukka jää katsoa, että mitä hemmettiä tuo Urpo tekee. Välillä tulee sääliviä ilmeitä, mutta kyllä niillä on niin kuin, sanotaan, että se on erilainen lähestymistapa. Se ei ole missään nimessä ainoa oikea tapa. Enkä sano, että kenenkään pitäisi treenata koko ajan sillä tavalla. Mutta että jos ei ole ikinä saanut selkäänsä sellaista niin kuin kunnon tiedätkö semmoista, että lisää nahkaa tänne, tämä nahka repee, niin ehkä sitä kannattaisi kokeilla. Tässä on nyt siis niinku aika paljon odotettavaa sekä mulla että katsojilla, että miten tämä menee perille ja toivottavasti saadaan selkä paisumaan. Varmasti. Siellä on käynnissä nyt Tampereella niin SM-karsinnat, jossa on kuuluisia nimiä nyt paikalla. Siellä on Vileniusta ja Vilenius on varmaan se on varmaan se ketä keskeisin. Niin kuin nyt, ketä eniten katsotaan. Kyllä mä sanon, että tulee varmaan kovin raskas sarja Lahdessa vähän aikaa. Se nyt tietenkin niin kuin, esim. Ton Killen kannalta vähän niin kuin harmittaa, että niin moni on niin kuin etukäteen luvannut sitten, että niin kuin tavallaan sen kultamitalin tuolle Peterille. Mutta kyllä se Peteri on se kovassa kunnossa, on se ihan jäätävä. Mutta niin, kyllä se tulee se Killekin olemaan. Että, joo.
Se ei ole siis selvä peli sun mielestä näin niin kuin... No mä en tiedä. Niin, jos niin kuin näitä kuvia katsotaan, niin mun mielestä toi Peter on tehnyt ihan oikein. Katsotaan muitakin siellä. Eikä niin kuin säästänyt sitten vielä, eikä niin kuin vielä vedättänyt itteensä niin kuin, ihan niin kuin maksimikovaan kuntoon tänne Tampereelle, mikä on tietenkin just se niin kuin ainoa oikea juttu, että ei ole mitään järkeä niin kuin vielä tähän panostaa sata niin kuin kaikkea mahdollista, että se on se Lahti kuitenkin se, mistä sitten homma ratkaistaan. Ja kyllähän se nyt on selvää, että Peter niin kuin tämän vie näytöstyyliin, tämän karsinnan. Joo. Mutta tulee hurjan kova raskas, tulee hurjan kova alle 9. Ja niin kuin ihan vesikielellä niin kuin voin sanoa, että odotan kyllä, että nyt tulee varmaan mielenkiintoista. Plus siellä on se ammattilaiskisa myös sitten ja just se niin. Tulee varmaan olemaan hurja. Oletko sä siellä niin kuin toimittajan roolissa myös? Mä kuvan ne kisat. Yes, niin hyvä. Yleensä. Okay. Okay. Joo, no siis tämähän on niin kuin sun tuleva sarja sitten. Joo, 2012. Näytäpäs, eiku hetkinen, 2022. Näytäpäs tätä meidän Meijersin poikaa, Jari Leskistä, se on siellä alle 9. Mä olin aika iloinen siitä, että miten oli saanut hyvän paketin Leskinen, alle 90. Eikö se ollut siinä? Katsotaan. Kehorakennus, bodybuilding, eti ensin se kansio sieltä. Se oli se sama kansio. Joo. Alle 90, yes. Ja sit siitä, niin katoppa siitä vaikka, zoomaileppas vähän leskeiseen, jos se on siellä. Tossa se ei vielä ole vissiin. Tossa on Sami ja... Mm. Sami on tyylikkään. Sami oli saanut aika paljon massaa lisää. Se todellakin on sen tehnyt. Et se oli niinku, mä olin ihan yllättynyt siitä, että reidet oli kasvanut ja tosi hyvät olkapäät. Ja... Joo, siis mun mielestä olkapäät ja kädet on, niinku, ja toi hartialinja kyllä, niinku, on niinku jalatkin mun mielestä, niinku, että se on nyt ollut näillä... Samilla on ollut ehkä vähän semmonen niinku... Ei ehkä niin massiivinen se alakerta, mutta mun mielestä oli muutamassa posessa oli tullut ihan hyvin kyllä. Mut Samihan ei tee, hän on kuuluisa siitä, että hän ei tee pohkeita juuri koskaan. Okei, mä en tiedä näkyykö se näissä sitten. Onko siellä etipä se Leskinen sieltä? Niin. Ei ole vielä tullut vastaan. Siinä Jari, katsopas Jarin rinta sivulta, niin täytyy sanoa, että hyvä paketti mun mielestä ja tietenkin noin big wheelsit. Joo, kyllä. Ja Jarilla oli mun mielestä niin kuin tosi niin kuin kokonainen paketti. Väri oli kohillaan ja kireys oli kohillaan. Joo, mä sanoin, että siellä on nyt reisiä niin kuin ennätys paljon. Että siellä on Leppäsen Mikko, Heinäsen Markus ja Leskisen Jari. Joo, kyllä. Kaikilla tämmöiset Ikean nahkarahit on niin kuin reisien tilalla. Että... Tämä on joku tämmöinen Volvo Ocean Race purjeita leprattaa siellä. Ja onhan niin kuin, kyllähän toi... Leskinen on kyllä kova. Siinä Leskisellä on sen verran tunnen kyllä kaverin niin kuin fysiikkaa, että toi selkä on niin kuin aina ollut vähän semmoinen pieni ongelma, että se lähtee aika tuot ylhäältä nuo latsit. Mutta mun mielestä sekin on niin kuin aavistuksen parantunut niistä ajoista, mitä se oli silloin viime kisoissa. Siihenkin vaikuttaa tietenkin paljon, etenkin niin kuin toi leveä selkä takaa. Niin että tämä nyt ei ole se pose, mutta siis että miten se poseerataan. Että mun mielestä jollekin menee se ihan niinku yksinkertaisesti sen takia niinku näyttää, että se selkä alkaa vasta ylhäältä, että ne mun mielestä poseeraa sen sillä tavalla, että se ei tuo niiden selkään niinku parhaan mahdollisella tavalla. Mutta kaiken kaikkiaan aika kovaa tasoa on tulossa kyllä. On kyllä. Sekä alle että yli. Niinku aivan innolla kyllä. Kyllä. Heinäsen Markuksenkin kunto, sehän oli varsin kova. Kyllä se Markus tulee olemaan aivan mahtavaa. Mutta kyllä kyllä Leskinenkin tulee pistää kampoihin Markukselle jälleen kerran sen kireyden ansiosta. Joo, Mikko Leppänen tulee. Joo. Mikko Leppänen, joo. Meidän Mikko täällä Meijersin. Kyllä se tulee olemaan kanssa tosi kovaa. Kyllä. Mikolla on ehkä vähän se, että sillä nämä show-lihakset on niin massiiviset, sillä on ne reidet. Mutta kireeksi pääsee sekundi aina ja sillä kireydellä on kyllä voitettu niin kuin useitakin kisoja. Kyllä. nyt näyttäisi siltä, että mun mielestä niin kuin viime kevään kisoissa ja viime syksyn kisoissa, niin ironista kyllä, niin kireimmästä kunnosta on vastannut ne, ketä testataan, että niin kuin classic bodybuilding jätkät ja shortsit fysiikka jätkät. Siellä oli hyviä. Että se on mun mielestä ihme juttu, että eikö bodyäijät sitten vedä, niin kuin revitä vaan niin loppuun, kun on sitten, että luotetaanko siihen lihasmassaan sen verran paljon. Niin. Vai luotetaanko niihin apuihin sitten liikaa? Niin, en tiedä sitten, että niin kuin pitkään aikaa ei ole tullut semmoista niin kuin podaria, josta niin sanotaan, että jestas, toi on kireessä kunnossa. Mutta niin on semmoista, että onpa iso,
mutta niinku semmoista niinku täydellistä pakettia ei ole. Ei niinku, tai on tietenkin näkynyt, mutta niitä näkee harvemmin ja harvemmin. Nykyään tuosta kirjoitusta vastaa sitten noin natulajien edustajia. Niin, tämä on just tätä näin. Että, mutta ehkä tämä nyt on katsojillekin aika itsestään selvää, että lajit on vähän erilaiset. Ja tota, voi tehdä sitten itse sen valinnan, että kumpaa kannustaa ja seuraa. Kyllä, ja täytyy sanoa, että omalla tavallaan mua kiinnostaa niin kuin kehorakennus, että on hieno nähdä, mihin kuntoon suomalaiset pääsee. Ja kyllä tuolla nyt Viljelyksen massoja katsoessa tuli kyllä semmoinen fiilis, että aika pro-massaa siinä on siinä lavalla ja killellä kyllä. Kyllä joo, mutta sitten se, että niin kuin, kehen mä niin kuin laittaisin kaikki rahani, että jos pitää kansainvälistä menestystä arvailla, että kuka tulee menestymään koviten, niin se ei itse asiassa ole Jerry Ossi, koska niin kuin, Jerry on loistotyyppi ja loistava lahjakas kehorakentaja, mutta mun mielestä tämä Jerryn tämä ammattilaiskisaura alkoi vähän liian myöhään. Okay. Et, tota, ja sen niin kuin pikkuhiljaa rupeaa siinä ihon elastisuudessa näkymään, että et, tota, kyllä mä sanoin, että se sun broidi Mika Nyysselä, niin kyllä mä Mikalle laittaisin. Mutta näissä kaikissa kavereissa tuntuu olevan se ongelma, että kukaan ei oikein niin kuin, todella niin kuin, pyri sinne ammattilaisiksi. Että. En ole niin kuin, kuullut semmoisia puheita nyt näiltä niin kuin, kunnelta. Niin, en tiedä, minkä takia, mikä siinä sitten on. Minkä takia Mika ei esim. Pyri, koska siis, niin kuin, mun mielestä Mikassa on se kaikkein kovin potentiaali yhtään. Niin okei. Okay. Mulle ei ole tässä niin kuin, mitään. Mun ei tarvitse mielistellä Mikaa eikä oikeastaan ketään muuta. Aika moni on sanonut Mikastakin, että se 10 kiloa lisää lihasta ja sit puhutaan. Niin kuin, mutta joo, ja se, nimenomaan niin, sit niin, vielä sinne alakertaan. Niin, että mun mielestä joo. Se yläkerta on jo niin. Mutta onko se mahdollista saada 10 kiloa lihasta lisää tässä niin kuin vaiheessa uraa? No, siis, mä sanoin, että kyllä tommoseen varten se 10 kiloa, niin sillä ollaan melkein priistin mitoissa niin jo. Että, niin että kyllä se, kun mun mielestä voisi lähteä semmoisesta niin kuin mahdollisesta, joka niin kuin ylipäätään on mahdollista. Niin se 5 kilon lisäys niin seuraavan vuoden kahden aikana. Niin, hauskoja, niin, hauskoja analyysejä kyllä. Tota. Katsotaan, miten siellä SM:ssä käy. Mutta kyllähän niin kuin viimeksi, kun Mika vei sen putsaspöydän silloin Lahdessa, niin kyllähän silloin nähtiin oikeasti. Se oli semmoinen myrskyvaroitus, että siihen pikkusen edes niin kuin, tietty kilo siihen alakertaan sitä laatulihaa ja sviippiä vähän lisää, niin kyllä siinä on semmoinen paketti, että niin kuin alta pois. Ja sitten kun siis se, että miten Mika ottaa yleisöä ja miten se poseeraa, miten ne asennot niin kuin loksahtaa lukkoon, niin se on ihan niin kuin, se on taidetta. Oi. Se ei ole enää kehonrakennusta, se on ihan taidetta. Mika, mä rakastan se. No homo. Ehkä vähän. Ehkä vähän kyllä joo. Kuuluisa Tomi Giffi, missä se nousee se kulmakarva. Joo, kyllä. Hei, pitäisikö meidän lähteä treenaamaan? Älä jumppaa. Meillä on valokuvaaja Juho täällä taas rohkeana reippaana. Herännyt tunti sitten, meni nukkumaan aamu 6:00. Sehän treenaa yöllä niin kuin uttikin. Me lähdetään vetää selkää. Joo. Yes. Selkätreeni. Backlanderin kanssa. Ei, katsotaas mitä täällä alkaa tapahtua. Mä seuraan nyt tällä tavalla ihan niinku high livea tässä. Sen takia mä treenan näiden muiden kanssa, että mun ei tarvitse miettiä. Mä vaan mien niiden perässä. Vähän se kyllä pelottaa, että ei ole rannassa niin näitä vetositeitä mukana. Et miten mä voin treenata ilman niitä? Ehkä kämmenet pitää sitten. Joo, tää on tämmöstä, kun ekaa kertaa käyn salilla, niin kehonrakentajien kanssa. Tänään siis räjäytetään selkä. Latsit. Lats. Tom Plats. Tom Lats. Tomi Lats. Kuinka monta tuntia sä nukuit yhdessä? Tom Plats. Mulla on taas nää loaderit. Oh. Se alkaa, nyt se alkaa, teks niinku se siellä on rev, tiedätkö se? Viisi kauhallista vai? Ja sitten se ahtaa sitä turbo. Tiedon kierrokseen, niin nyt alkaa mulla olla niin 2,5-3 ja nyt alkaa se, niin se ahdikko. Niin siitä alkaa taas matskun tulemaan. Oret. Aloitetaan tämmöisellä ristikästä alessa tehtävällä selkävedolla, yes. Jossa keskitytään siihen viimeiseen puolikkaaseen. Eli jätetään liike vajaaksi. Nämä niin kuin NS-vajaat liikerotat on ihan mun suosikki juttu. Okay. Moneen juttu. Että en sano, että niitä pitäisi treenata koko ajan, mutta ne on semmoisia, että etenkin selkätreenillä voi saada hyvän tuntumaan selkää. Vajaat liikerajat vajaille kavereille. Joo, just näin. Ja tota, niin, sitten toinen juttu, mitä kiinnitän tässä huomioon, niin on se, että saadaan se oikeanlainen tota, niin, asento siihen selkään heti. Joo. Ja se on niin kuin tällainen niin, että sinne selkään tulee tämmöinen niin jousitusmäinen jännitys valmiiksi. Eli jos mulla olisi kireä ehkä paikka päällä, niin sitten näkyy sitä, että se selkä on niin tällaisena.
tämmöisessä asennossa. Ja nyt miten tätä... Tässä lähdetään ihan tällä tavalla, että sijoitutaan sillä tavalla, että ollaan aavistuksen verran tuon niinku näiden väkipyörien etupuolella. Ja sitten nojataan ihan pikkusen eteen niinku. Laitetaan niin työnnetään hanuria vähän taakse sillä, että tämä asento lähtee eteen, mutta sitten flipataan kuitenkin tämä selkä sillä tavalla, että meillä on se sama jousipysymäinen jännitys tuolla. Ja nyt sitten mitä me lähdetään tekemään, niin ei puristeta. Tämä on se tärkein juttu joka selkäkikkessä. Me ei puristeta missään vaiheessa niitä kahoja, vaan lähdetään tästä näin vaan niin vetämään. Niin kuin näin, että tältä ikävä vajaasta liikerran tästä, eli me ei lasketa tänne näin, koska tämä ei tee mitään. Kun me lähdetään täällä, niin me joudutaan muljauttaan olkapäällä tai ties millä. Mutta me ihan kylmän viileästi lasketaan tää vaan tähän niinku puoliväliin. Joo. Ja siitä kiinnitetään huomiota tähän näin, että saadaan täällä. Eli tosissaan vähän niinku vajaa toi yläosa, mut sit tosi tiukka jännitys siellä pohjalla. Se idea on se, että me pidetään koko ajan siellä latsilla se jännitys. Ja vaikka niinku, tää rutistus, vaikka mä oon itekin kirjoittanut joskus nuorena ja tyhmänä, että tää menee hauiksille, jos me ruvetaan pitelee. Mut se, kun se tekee oikealla tekniikalla, niin se ei tasan tarkkaan mene hauiksille. Ja tässä pystyy niinku 3-5 sekunnin vitoja tekemään. Rutistetaan vaan tänne kaikki, mitä tulee. Ja tää on niinku semmonen ultimaattinen whatever-liike, että voi lämmitellä, voi viimeistellä, voi tehdä oikeastaan ihan mitä vaan. Ihan pikkusen niitä väkipyöriä. Lähtee eteen. Sitten kannattaa ottaa pikkusen tukevampi asento, eli levitä polvia ihan rohkeasti. Nyt sitten kippaat itseäsi aavistuksen verran niin täältä. Joo. Ja nyt sitten otat selälle sen jousipysymäisen jännitystä. Ja nyt sitten otan vielä ja tästä lähden nyt ja siitä vaakatasosta. Voit ottaa pari senttiä ylemmäksi sillä, että sun olkavarta on vaakatasossa. Joo, joo. Siitä. Ja. Ja niin kuin tää on semmonen juttu, että jotkut on tavallaan siinä tekniikassa kanssa, ne tuijottaa vaan niitä painoja, ne repii vaan niinku, niillä on tavoitteena, se on niinku miehekkään juttu ikinä saada 100 kiloa liikkumaan jossain taljassa. Niin voidaan olla siinä tilanteessa, että ei ole välttämättä tehty yhtään täydellistä toistoa selällä koskaan. Miten mun toistoa tehdään? En tiedä. Ihan vaan niinku siis haetaan. Joo, lämpöä ja lähdetään tästä nyt lisätään levykohta. Mä luulen, että 5 minuutin päästä me enää lisäällä levyjä. Joo, aika kova. Se niin kuin, se on hyvä tunne, koska se pieni paino, niin sä hallitset sen paremmin. Se on niin kuin jotenkin aina välillä tulee sellainen olo, että kun selkä laittaa liikaa painoa, niin sä haluat vaan niin kuin siirtää sen painon alas tai liikuttaa sitä painoa. Ja sitten se menee sillä sun vahvimmalla lihasryhmällä, mikä sulla on. Se on niin kuin hauis tai kyynärvaista on epäkäs. Mutta tässä kun pienellä painolla ottaa ja aktivoi sitä lihasta, niin tuntuu, että sen niin kuin tuntee jo alusta lähtien. Katsotaan niin tästä näin. Mä nimenomaan tunsin sen niin kuin täällä, että se niin kuin ottaa tonne alas asti. Että se lähtee niin kuin tuolta ja sitten se siirtyy tonne. Latissumus, dorsi, supistus. Se on joku dorkalihas siellä. Niin. Vaikea. Ne on sanonut 300-400 jälkeen, että selkä ei ole ikinä ollut niin turvaksessa. Kun ihan niinku levitä jalkoja tässä niin on kokemamme piiriksi. Näinkö se oli näin jo? Pidät silleen, ei kannata, jätä tämän peukalla kokonaan, niin sä et sitä ainakaan kautta purista sitä tankoa. Sen peukalla voit irrottaakin ihan. Mitä vähemmän sä purista sitä tankoa, niin se paremmin. Kahvoja. Kato ton, älä päästä näitä olkapäitäkään nousee liikaa, niin ne pysyy kontrollissa. Voisiko se olla tämmönen niin sulava liike vai pitääkö se pipoa? Se riippuu. Mä teen monesti sillä tavalla, että siinä vaiheessa kun rupee painamaan, niin sit mä teen sen niinku, tiedätkö sä, tämmönen rap it out -tyyli, että vielä sit vähän terhakkaammin. Mut kyllä niinku, nää on niitä harvoja liikkeitä, missä se pidon pystyy tekemään oikeesti sillä tavalla, että niinku tähtiä näkyy. Tosiaan niin toi paino
niin näille pääpainoilla, niin kuin, että etu- ja keskisormella olisi mahdollisimman paljon, että nimet on tuossa vaan mukana, pikkurilijakasta vähän näyttää yhtään tavallaan sitä työtä, ja peukalolla ei purista. Tällä tavalla me niin kuin eliminoidaan se, että jos me otetaan tällä tavalla kiinni, niin me loppujen lopuksi puristetaan sitten niin, kuin niin kovaa siinä vaiheessa, kun voimat rupeaa loppumaan. Nyt me käytetään näitä sormia vaan ankkureina, niin me oikeastaan niin kuin saattaa olla, että kuuden liikkeen jälkeen huomataan, että kyynelvaudet on vieläkin pehmeät kuin pesusienet. Se ei ole yhtään pumppia. Eikä tarvi versaklippejä, eikä shiikkejä, eikä rangen puolen metrin nahkaremmiä. Polvia sinne. Ja tää on siitäkin aika poikkeuksellinen, että et jos miettii, että kuinka monessa eri kulmassa toi olkavarsi voi aktivoida ton selkälihaksen, niin tämmöisen liikeratan me ei päästä käyttämään niin sitten monessakaan liikkeessä. Muistan noilla sormilla se suurin mä huomaan tossa, että heti kun laittaa lisää painoa, niin mä oon niinku pikkasen repimään sitä. Mutta kyllä se niinku perille menee. Joo. Ihan selkeästi. Alkaa se, niinku, se ottaa aika hyvin tonne yläosaan mun mielestä. Joo. Okay. Mä sanoin, että tämän laitteen suunnittelija MC Hammer varmaan kieris haudassaan, jos se näkisi, että mitä me tehdään tätä. Can't touch this thing. Vince Taylor on kehitellyt tämän variaation samaisella Hammer-laitteella. Ja tämmönen pitkän linjan georakennusmaailman vaikuttaja kuin Mano Koitila näytti tämän mulle viime kesänä Kemissä. Ja se oli oikeastaan niinku, kun se Mano näytti, että ootko sä koskaan tehnyt näin? Niin niinku, jotenkin se oli semmonen niinku mind blown. Mä en ollut tehnyt vielä yhtään toistoa, se oli tehnyt vasta 12, kun mä tajusin, että miten se todennäköisesti tulee repimään latseja. Joo. Kovempaa kuin mikään muu koskaan. Ja tota niin, tässä liikkeessä on oikeastaan niinku tärkein niin kuin juttu siinä, että meidän pitää ajatella vähän niin kuin itteemme siinä mielessä, että miten pitkiä me ollaan ja miten me sijoitutaan ja missä kulmassa me ollaan tässä näin. Eli täällä mä näytän ekana pari mallitoistoa tästä näin. Ja niin kuin sanoin, niin tää on niin kuin aika hölmön näköinen liike. Tää on ihan loistavia juttuja, siis, kun ei niinku saa millään selkään tuntumaan. Jukka, kokeilepa huvitse sormilla, mistä kohtaa tai mun latsi lähtee aktivoitumaan siellä alhaalla. Menee ihan tänne asti. Tohon noin. Ainakin tohon noin. Ja nyt mä niin kun laitan itteeni pikkusen tällaiseen vinoasentoon, jolloin mä saan vielä niin kun ton lonkan avun ja mä teen tommosen pikkusen twistin tässä suunnassa. Ja mä pidän koko ajan sen jännityksen tuolla latsilla. Eli ei tätä vaihetta. Joo. Me voidaan venytellä sarjojen välissä, mutta mä oon itse sitä mieltä, että tämä jännitys kannattaa pitää aina sarjaa ajan koko ajan sillä lihaksella. Ja sitten pikkusen näin, että sä asettelet itse, sä tunnet kyllä aika nopeeta sitten, että milloin se kolahtaa. Ja tää on niinku semmoista. Joo, tää oli just tommonen. Tää oli ihan sama juttu, että mä olin tehnyt teikö puolikkaan toista, kun mä niinku tajusin, että ei saatana. Että tää on niinku semmonen niin mind blow. Se ottaa niinku tänne, saatana alas. Se on oikein niinku hyvä, ettei niinku satu. Ja niinku näette, Jukka on tehnyt. Jukalla on monta vuotta, sä oot käynyt 15 vuotta salilla. Joo, niin niinku Jukka löytää. Jukka tietää anatomiansa, Jukka tietää, miten selkä toimii. Ja joskus ei vaadi mitään muuta kuin, että sanoo vaan, että teepä tolleen noin. Niin, sama juttu niinku mullekin, niin mulle vaan näytettiin, että teppä näin, ja mä löysin sen heti sieltä. Ja niinku Jukka löysi nyt ihan välittömästi. Että tässä, niin kuin, tässä tuntuu siltä, että niinku oikein nauttii siitä pienestä pidosta siellä. Juu, että se ei ole semmonen, niinku, että se käy siellä, niin löysi vain. Oliko tässä sama juttu, että vähän vajaaks tää? Kyllä joo. Että pidetään, se vajaus johtuu siitä, että tota niin, pidetään se tota niin, leveä selkälihas jännityksessä. Sitä voisi niinku vähän levittää missä sitä samalla kuin vie ylös.
No ihan siis ihan miten se tuntuu, että tässä niinku näissä ei ole koskaan yhtään oikeaa tapaa, että nämä on sellaisia, että jokainen löytää semmoisia niinku omia pieniä nyansseja näihin tämmöisiin liikkeisiin. Että se voi olla se, että jollekin se voi olla, että et hemmetti, että kun mä teen täältä näitä, niin vitsi, että tää niinku ottaa rajusti. Sitten joku niinku katsoo, että mulla riittää, kun mä oon tässä, että tää on niinku mulle paras. Siis ihan törkeen hyvä fiilis se. Siis ihan mahtava, kun se alkaa niinku pumppi alkaa niinku tulee tonne niinku alas. Tunne se on. Toi kohta tossa. Siin. Joo, mut siis se ottaa. Ja niinku, ai saa. Voi mihin se jäi? Näkyt jäi. Mut ihan vähän vaan. Mut muistakaa, niinku... Tää liike, tää ei oo missään nimessä tää ei oo mun liike. Tää ei oo Mano Koitila liike. Tää on Vince Taylorin liike. Se on niin Tomi Takaman liike. Vince Taylor on tehnyt tätä, milloin se video oli kuvattu? Varmaan 20 vuotta sitten. Mut nää on niinku semmosia juttuja, että kun pitää silmät auki ja niinku on avoimin mieli, niin välillä saattaa oikeesti sitten löytää. Vaikka se on sitten, että kokeilepa tota. Tai sitten joku tulee sanoa, että kokeilepa tätä. Niin en mä tiedä. Mun mielestä kannattaa aina kokeilla, koska ei koskaan tiedä, mitä sitä löytyy. Niin tää on ihan niinku mä voisin, että ihan helmi, ja jos mä voin ennustaa, niin muutama majorsalainen tulee tekemään tätä. Ja hei, mikä tässä on parasta? Tää liike toimii kahdella eri hammerin tämmöisellä panattalla, gymlekolla. Tää toimii aika monella. Me saamme tällä graffeilla ihan samalla lailla. Ainoa se, että jos se tää on vähän huono, kun tässä on tämmönen. Joo, tää ei oo mikään paras. Niin, Kraftwerkin laatua. Siinä ei missään nimessä tarvitse välttämättä olla tosiaan hammeri. Asettelet vaan itseasiassa, joissakin voi olla, että sä saat niinku, niinku menee jopa ehkä näin, jos se tulee tosi alhaalle. Joo. Mutta niin, se riittää, että se vaan niinku, mietit sillä tavalla, että sulla on toi. Tukikäsi, tukijalka tuolla, pikkasen niinku taitetaan siihen suuntaan, mikä Latsi tekee töitä. Vajaa liikerata. Ja Tomi tekee tuolla tavalla niinku, tuommoista niin kuin jatkuvaa liikerataa, mutta siinä voi ottaa pienen semmoisen jännityksen siellä. Joo, voi ottaa näin. Yes. Ja niin kuin tässä näin, että jos niin kuin nyt katsoo, mulla on kaikki Latsilla, mutta mitä mun hauiksella? Tää on ihan pehmeä kuin pesusieni. Just näin. Vois kuvitella, mä oon itse saarnannut, että älkää tehkö pitoja sen takia, koska se menee hauiksille, mutta meneekö tää hauiksille? Ei. Jos mä jännitän hauista, niin en mä saa siihen sormeen menee. Mutta nyt kun se ei ole jännitetty kerta kaikkiaan. Tosi nyt kun tehdään video, niin se hauis kyllä pitäisi olla koko ajan jännitetty. Pojat treeno. Sinkka. Tää on synkronoitu modalta. Hei. No homo, tiiäks? Ehkä vähän. Tässä on synergiaa. Slightly gay. Itse asiassa nyt kun tässä just miettii, että pitää oikein keskittyä tähän, kun on vähän isompi paino, että tähän astuu vähän kauemmas ja mielenemmän taittaa tuonne. Näissä on tärkeää se, että näissä ei lähdetä hevostelemaan, näissä ei tarvitse laskea toistoja. Näissä ei ole mitään muuta tarkoitusta, kun rääkätään selkää. Laitetaan se kymppi lisää, niin kauan, että sieltä tulee vielä näitä toistoja. Et niin kuin, siinä vaiheessa, kun tässä rupeaa olemaan, sanotaan, että 50 kiloa ja yli, niin siinä vaiheessa mun mielestä pitäisi vähän tarkastella sitä omaa tekniikkaa, että onko se vielä miten hyvin kasassa. Koska nämä on aika herkkiä kuitenkin, ja silloin kun me eliminoidaan kaikki muu, paitsi se selkälihas, niin mä oikein uskon, että tässä pystyisi niinku kovin moni vielä enää repimään semmoista, tai siis pystyy repimään, mutta ei välttämättä ehkä tekemään semmoisia täysin puhtaita toistoja. Moi. Oot hauissa pumpis? Kato, herra Jumala, mikä selkä treeni. Näin mä tiedän, kyllä se varmaan se selkäkin. Lights off, baby! Se on kyllä taas jälleen kerran yksi retardiliike. Tässä on ideana se, ensinnäkään me ei käytetty tota alhaalla olevaa high-tech hammeria tai kahta semmoista, vaan tehdään vähän tämmöistä niinku old school. Näitä on Gymlekon ja Cybexin ja tota, mitä liian, niinku tosi monen merkistä tämmöisiä, mutta mä sanon, että näitä kannattaa aina tehdä, tietenkin teknogymiä, mutta kannattaa tehdä yhdellä kädellä, kannattaa opetella tekemään sillä lailla. Ja sitten tässä on taas tärkeää, että me pidetään koko ajan se jännitys siellä Latsilla. Se tarkoittaa sitä, että tää on aika turhaa oikeastaan, että täällä meillä niinku se venitys rupeaa olemaan siinä pisteessä, että me joudutaan sitten hauiksella ja sitten olkapäin muljautuksella lähteä se
ottaa sitten liikettä. Me voidaan pitää koko ajan siinä latsilla ja säästää taas, niin kuin näette, niin tuossa on taas miten paljon hauissa on jännittynyt. Tuohon niin se, tohon se pistetään se synthol sitten. eli tota, niin, tämmönen liike ja tästä pikkusen tullaan sitten niin kuin crunch mukaan ja täällä oikein niin kuin mehustellaan mahdollisimman kovaa. Otetaan sitten täällä mukaan. Ja tässä on niin kuin tiettyjä tehokeinoja. Voi pikkusen niin kuin näennäisesti kääntää, tehdä tämmöisen ulkokäännön tuolla kyynärvarrella. Ja sitten pitää tuon olkavarren kyynärvarren aika lähellä kroppaa. Ja sitten vielä yksi tehokeino. Pikkusen kokeilla, tai itse Sami Maaniemen niin kuin vinkki muistaakseni, että pikkusen niin kuin työnnetään tätä alaspäin. Just. Tätä. Ja se ei tietenkään niin kuin näy yhtään mihinkään, mutta niin kuin, tämä on tämmöinen ultimaattinen kiusausliike kyllä. Ja meillä on koko ajan se jännitys tuolla lavassa. Hauiksella. Joo, lavassa. Hauiksella. Eli Jukka löysi aika nopeita täältä taas kipupisteet. Eli pikkusen säädettiin, hän tekee tämmösen, tuossa lopussa tämmösen ihan pienimuotoisen tiltin ja vähän kiertää tätä vartaloa. Elä nyt tuota penkkiä eteenpäin. Tänne päin. Ja niin kuin näet, niin siellä on toi latsi on koko ajan, että täältä asti aktivoituu. Mä olin aluksi niin kuin näin ja silloin se katosi. Mä tein pikkasen tommosen kierron siihen ja se meni heti sinne. Ja vedetään ihan loppuun, sitten vedät ihan sinne, ihan niin tänne perälle. Ja tää on taas niinku, kattakaapa Jukan hauista. Mä luulen, että se on joissakin tilanteissa kova, mutta nyt se on taas ihan pehmeä kuin pesusieni. Mitäs me tehdään, me eristetään kerta kaikkiaan se, että tässä ei tee mikään muu kuin toi latsityötä. Tonne noin sinne, missä kipu on. Tosissaan tätä kättä voi vähän niinku painaa alaspäin. Ja se menee vielä paremmin sinne. Mutta tää oli uutta, että siis viedään tonne ihan ääriasentoon. Joo, kyllä. Ja sä saat niin paljon tuosta vartalon kierrosta niin kuin vielä tätä uutta paukkua tähän näin. Mut kamala. Ja tää toimii. Monilla saleilla on itse asiassa semmosia gymlekomerkkisiä tällaisia. Ja ne on vähän semmosia, että ne saattaa kasvaa jollekin saleilla hämähäkin seittä. Ja koska ne kahvat lähtee aika voimakkaasti tänne takaviistoon, jolloin se niin kuin liike tuntuu, varsinkin silloin, kun tehdään yhdellä kahvalla, niin tuntuu tältä. Me ollaan ratkaistu se ongelma sillä, että me mennään ihan kylmän viileästi sen vaihteen sivulle seisomaan. Ja kun se liikerata lähtee suoraan tänne takaviistoon, niin me ollaan tässä takaviistossa niin kuin sellaisessa asennossa, että se liikerata oikeasti, että me vedetään se tänne takaviistoon. Ja se on aivan mahtava liike ja edelleenkin niin kuin tuollakin Tikkurilassa, missä mä itse paljon jumppailen, niin siellä porukka vetelee 100 kilolla per puoli sitä liikettä. Me tehdään niin kuin ihan kuolemankielisesti sitä 40 kilolla maksimissaan, yleensä 25 kilolla. Että se on hurjaa kyllä, että se on eri juttu, että kun sä eristät jonkun lihaksen ja teet pelkästään sillä. Kun se, että saatat sitten niin kaikki momentin ja tiedät, sä kaikki pahat muistat sun lapsuudesta siihen mukaan ja revit oikein kovaa, niin... Ai. Tässä on semmoinen laite. Tää on Deka, ei vaan Teka, on tämän laitteen merkki. Ja mä en ole ikinä elässäni tehnyt, niin kuin äsken testasi ihan 13. Ja niin kuin se näissä jutuissa, näissä lainalaisuuksissa, mitä me nyt käydään läpi, niin siinä on mun mielestä hirveän hienoa se, että me ei tarvita niin kuin spesifisesti, meillä ei tarvitse olla Kraftwerkin tai Hammerstrengthin tai Technogymin tai Cybexin tai Kymlekon laitetta. Tää on ihan random laite. Mä nappaan kiinni. Mä otan painon jännityksen tänne latsille. Ja sitten tää oli itse asiassa semmonen liike, mitä me oli tarkoitus katsoa ihan tuolla ristikkäistä alessa yhdellä kahvalla. Ja tästä näin nyt lähdetään tekemään tällainen twistaava liike, eli näin. Ja voin sanoa, että tää ei varmaan niinku kovempaa enää voisi repiä tuolla selässä, kun näin tää tällä hetkellä repii. Jukka voi kohta testata tätä näin. Tää on oikeastaan aika brutaalia. Meillä on painoa kokonaiset 20 kiloa tällä hetkellä tässä näin. Jännitys koko ajan tuolla sivulla, leveällä selkälihaksella. Ja mitä meidän hauis tekee taas? Mulla on jännitys koko ajan selällä. Hauis on pehmeä kuin pesusieni. Mä itse asiassa tiedä, saako mä enää jännitettyä sitä, kun se on aina pehmeä kuin pesusieni. Voisit kokeilla. Näin alkuun ja sitten. Otat ihan niinku... Noin. Joo. Yes. Ja sitten otat ekana niinku sillä tavalla, se on lähtöasento, että sulla on hallussa tää jo. Joo. Eli sä voit niinku valmiiksi. Just joo. Eli, ja siitä lähtee nyt.
ja vetää sinne ihan niinku ja pikkusen sitä. Voiko siis tulla niinku joo. Vartalo kiertää? Joo, niin, just näin. Saatko mennä? Saan, helvetti, soiko. Ja tätähän me tehdään paljon niinku, tehdään ihan ristikkäistä tallista, että napataan sitä yläkahvasta kiinni sillä yhden käden kahvalla. Tässä muuten taas huomasin, että mä irrotin tämän peukalon tässä, niin se meni heti paremmin selältä. Eli tämä peukalo jo siirtää sen tohon kyynärvarrelle sen painon. Peukalo irti, niin sä et pysty puristamaan samalla lailla. No, halusit tai et, niin joo. Siinä vaiheessa, jos sulla on koko tota puristusote siinä, siinä vaiheessa kun voimat rupeaa loppuun, niin sä rupeat puristaa rystyset valkoisena sitä tanko tai kahva. Mut jos jotain toistomääriä pitäisi kuitenkin heittää, niin 15 ainakin. No en mä tiedä, siis se ihan riippuu, että eli kyllähän niinku toi, esim. Toi eka liike, mitä me äsken haettiin, millä me aloitettiin se ristikkäistallessa se ylätalien variaatio, niin tota, kyllä niinku, mä sanoin, että semmonen 8-10 toistoa ehkä, tai sanotaan, että 10-12 toistoa, ehkä 15 toistoa voisi olla semmonen hyvä. Haetaan vähän niinku sitä, että ei ruvetakaan ekana repimään, että jaa, että mulla on uusi liike, tää on tämmönen pilkkiliike, mutta mä teen kutosia tähän näin, laitetaan koko pakka ja sitten se menee sinne selälle. Vaan niinku, vähän niinku sen liikkeen mukaan, että käytetään semmoista niinku tietynlaista järkeä. Lopetetaan niiden vanhojen painojen miettiminen. Jos sä oot tehnyt aiemmin sillä tavalla jotakin vipuvarsihässäkkää, että sä oot käyttänyt vaikka 3x25 kiloa per puoli, niin todennäköisesti silloin, jos sä haluat oikeasti eristää sen selän, sä et ehkä pysty käyttämään puolia siitä. Niiden painojen tuijottaminen, ne kannattaa kenties. Kannattaa kerta kaikkiaan jättää pois, koska ne painot ei kehitä, painojen liikuttaminen ei kehitä, lihaksen liikuttaminen kehittää. Ja siinä vaiheessa, kun sen tajuaa ja pääsee pois siitä loopista, että mun täytyy näyttää tolle ja itselleni, että miten paljon liikkuu tänään rautaa, niin siinä vaiheessa oikeasti alkaa se kehitys. Tämä olen sanonut, että mä niin kuin, tässä esim. Mä teen tämän yhdellä kädellä, niin mä sijoitun pikkusen valmiiksi tänne oikeaan laitaan silloin, kun mä teen oikealla kädellä. Just näin. Jolloin mä saan sen olkavarren ja kyynärvarren tulee aika niin kuin paljon lähempää mun kroppaa. Et jos mä rupean täällä tätä tekemään, niin se voi olla, että se menee. Okei, kyllä se mulla menee tälläkin, mutta kyllä se paremmin kuitenkin menee. Joo, silloin, ehkä mä, niin pystyy tehdä vähän kiertoa. Sijoitun pikkusen tänne näin ja niin kuin, tästä oikein, niin kuin, että jumalauta sanoo lihas. Okei, nyt se hauis oli vähän jännittynyt. Se jännittyy, kun kamera lähtee päälle. Mutta on tääkin niinku eka kertaa mä en ole aikaisemmin nähnyt tällaista laitetta. Ja miten hyvin tän, kun pitää vaan ne tietyt jutut vaan mielessä, ajattelee sillä lihaksella. Ei ajattele niillä levyillä, niin noitten lätkien määrällä, vaan ajattelee sillä, että miten mä saan mahdollisimman kovan totani, polttee sinne lihakselle mahdollisimman tehokkaasti. Joo, tässä on taljaversio siitä, mitä tehtiin äsken. Tämä oli semmoinen, mikä mun piti näyttää, mutta sitten kun löytyi semmoinen kone, joka oikeastaan. Kaikkialla ei ole tuota konetta, niin voi tehdä tällä tavalla, että etujalka tai siis toi tukijalka on saman puolen jalka tällä kertaa, mitä oikea jalka, oikea käsi. Ja taas napataan toi paino tonne selkälihakselle, niin kuin näytti sillä aika hyvin toi jännitys nyt jo. Ja sitten tämmönen suora tiukka veto ja pikkunen twisti lantiolla, tämmönen rutistus. Eli samaan aikaan käännetään. Ja samaan aikaan tehdään tämmönen ihan niinku sentin tommonen. Me saadaan sillä aika nätisti se. Ja tää ottaa ihan niinku mä laitan tonne mun latsi alaosan sorme. Se ottaa sinne asti. Toi kannattaa varoa tonne, toi syö sormia näköjään toi. Haluatko kokeilla vielä tätä? En mä tapa. Okay. Mä teen toiselle ei puolelle. Tarvitse. Mä voisin mennä kyllä penkkiin. Selkätreeni. Ei no ei. Oletko koskaan kokeilla muuta, että toistoa menee 60 kilolla?
On, en. En oo. 40 on kokeilu. Olisiko nyt ollut 120 toista? Joo joo, siitä on video. Mutta en oo 60 kyllä. Mä otin 60 toistoa keväällä, kun kuvaatiin. Pitäisikö koittaa? Pitäisikö koittaa? Ei kokeilla, ei kokeilla. Ei. Pitäisikö mun koittaa? Älä kokeilla. YouTube, pitäisikö koittaa? Joo, enää koittaa. No niin Juho, tuu tänne näin. No niin. Selkätreeni. No niin. Ilman rannesiteitä selkätreenin päätteeksi. 60. Saanko jalat olla maassa? Joo. Mut en mä tiedä, onko tässä nyt mitään järkeä. Ei, siis onko näissä koskaan mitään järkeä näissä mun treenissä? X, otetaan se 60. Oi herra jumala. Se on, kyllä se on raskasta tehdä, yllättävän raskasta kyllä. Mutta kyllä jokainen 60 kertaa 60 ottaa. Joo, kyllä. Niin kuin minkä tahansa treenin päätteeksi. Vaikka toisessa päivänä tein rintalihaksi. Poikki. Tässä on semmoinen hauska liike. Tää lähti Tampereelta. Tampereella on semmoinen valtava raskaan sarjan kilpakehonrakentaja Rami Aaltonen, joka näytti tän mulle. Ja tää oli oikeastaan semmoinen niin kuin mind blown liike mulle, että mä tajusin noin niin kuin puolentoista toiston jälkeen, että tää tulee niin kuin mullistamaan ainakin mun oman selkätreeni. Tässä on ideana oikeastaan semmonen, että tää on niin kuin yhdelle puolelle kerrallaan tehtävä pulloveri, jossa sitten aktivoidaan vähän lantiota. Ja asento on aika pysty. Siinä ei tarvitse tehdä minkäänlaisia niin kuin pulloverissa. Monesti lähdetään tällä tavalla. Mut tässä näin. Liike lähtee suunnilleen suorilta käsi, ei tietenkään ihan ylilukitusti, mutta liike lähtee tästä näin. Ja suorilla käsillä vedetään puoli kerralla. Ja niin kuin näet, niin toi lukko tulee suunnilleen tonne puolen reiteen. Nyt mitä mä teen, niin mä teen tommosen twistin vielä tällä lantiolla. Eli mä nostan pikkusen kantapäät, jolloin mä saan vielä rajummin latsia tohon mukaan. Ja tää on semmonen, tää on oikeastaan varmaan ehkä vaikea näistä kaikista liikkeistä. Tää on joillekin ihmeellisen vaikea, tai sitten mä oon vaan uskonut, että mä paska neuvoa näitä, mutta niin jotkut toista oppii tää ihan saman tien, esim. Mä. Ja vaikka tässäkään ei juuri mitään vaikea, niin ottaa just näin. Mä ikinä liioittelen mun ilmeitä, paitsi ehkä masturboidessa. Onko sun silloinkin yleisöä ja kamera kuvaamassa? Ei. Mä tykkään tehdä vaan saksalaisia ilmeitä, ei vaan. Live.tomi.com. Semmoinen. Eli toi oli oikeastaan niinku, se oli soutua. Sähän soudit puolelta toiselle. Niinku just kajakilla. Kyllä. Niin toimii kajakit. Sen takia kaikilla kajakkimeloilla on valtavat seljät. Nimenomaan. Seljät. Seljensson. Super. Katsotaan, miten se menee. Ja sitten pian niinku suht suorina. Ja niinku muista, tarkoitus on tehdä näin. Moni lähtee tekemään sillä tavalla, että ne lähtee niinku tekemään näin. Mm. Vaikka se niinku, se on vaan vettä tonne noin. Löytyykö? Joo. Noniin. Heti. Ja nyt se menee mun mielestä vielä entuudestaan syvemmälle kuin nuo aikaisemmat liikkeet. Ja justiin niinku aktivoit ja teet pienen twistin ja pikkusen tilttaat sitä lantiota.
Niin kuin näette, mä sanoin, että Jukka on treenannut 15 vuotta. Jukka löytää tosi nopeita. Ei tarvitse kuin vähän sanoa, että teen näin. Ja se löytyy kyllä sieltä. Ja niin kuin, jos tuut tästä kuvaamaan, niin tää ottaa aika rajusti niin kuin ihan täältä asti. Jukan perse loppuu tohon, niin se latsi alkaa leviämään tosta. Ja... No, se olisikin. Miltä sinä rakentelisit, että mun selkä näyttää? Lähteekö se siis alhaalta, jos no siis, näin kehonkisamielet? Mä oon niinku itse sitä mieltä, että se mistä ne latsit lähtee, niin se aika paljon niinku riippuu siitä, että miten sä niinku... Tietenkin genetiikka määrittelee sen, mutta sitten että miten sä poseerat sen, niin se niinku vaikuttaa tosi todella paljon siihen. Jos sä pystyt niinku... Jos sä seisit niin semmosessa asennossa, että sä pystyt tekemään tietyt kohdat lyhyemmän näköiseksi, niin se niin, näyttää sillä niin. Totta. Laitapas siinä, neveen selkeä. Ei se näytä edestä mitään. No koita. Mä voin tehdä sitä takaa. Kuvat peilin kautta. Niin. Tai kuvat tosta. Hyvin, hyvä. Mä teen tälleen, mä lähden hakemaan sitä, että mä pyöristän näin. Sitten mä teen tämmösen kippauksen. Mun ei sano, että eläkeen ei ole väärin, mutta fuck you, mä saan tälleen. Siis näin? Niin, ja sit sieltä. Sä teet tavallaan niin semmosen kupera ja sitten sieltä kippaat se. Niin, just tolle. Mun mielestä niinku, tossakaan ei ole yhtään oikeaa tai väärää tapaa, että jos mä saan niinku tälleen se kaikkien parhaiten leviämään, niin miksi mä tekisin tällä tavalla? Hei. Kyllä, täällä. Ei tässä tarvitse kuin vähän aikaa treenata, niin paidat lähtee jo pois. Lopputreeni vielä ilman paitaa. Joo, totta kai. Todistetaan liike. Niin. Ja katsotaan viimeksi tämmönen liike, jonka joku kusipää on nimennyt moottorisaan liikkeeksi. Mä haluan nähdä semmoisia ihmisiä, kuka vetää moottorissaan kääntiin tällä tavalla. Sillä luultavasti ei ole joku raaja varmaan puuttuu. Eli tässäkin nyt tietysti, vaikka mä en tahdo ihmisiä kusipääksi, niin ei tässä nyt ole yhtä koulukuntaa, mutta tässä on kuitenkin niinku iso ero siinä, että vedätkö sä sen liikkeen tästä näin. Vai sitten, että lähdetäänkö me hakemaan pikkusen sitä liikettä sillä tavalla, että se oikeasti ottaa. Me tehdään tällä tavalla, niin kuin, me oikeasti niin kuin kohdistetaan se käsipaino tänne lähelle lonkkaa, jolloin sitä liikerakosta tulee pikkusen pyöreä. Eli se ei lähdekään näin, vaan se lähtee näin. Hyvin toi Tomin latsi liikkuu niin kuin ihan ylhäältä alas asti, että se on sellainen mannerlaatta siellä. Mannerlaatan liikahdus. Pangia. Kokeile. Volkkarin konepelti. No, nyt laita toi jalka tarpeeksi sinne taakse. Oliko se näin? Joo, just näin. Ja tosiaan, niin pistä toi vielä tonne ihan siis. Näin. Älä on näin. On näin. Okei. Okay. Ja nyt sitten lähdet tonne noin. Onko tässä taas teet viedään tosi kauas se tonne? Siis niin kuin... ei sun tarvitse niinku pyörää tästä, sä vaan vedät sen tonne noin. Joo, okei. Okay. Ja nyt se varmaan huomattu vähän eri lailla nyt. Ja sitten tässä näin, niin viet sen jännityksen siitä. Joo. Ja niin ihan rohkeasti vedä se. Älä ajattele sitä liikaa niinku. Viet vaan se tonne ylemmäksi, tonne noin. Ei ja. Saatana. Siis musta tuntuu, että mulla on kaikki selkeäselikkeessä toi. Tää on jäänyt vajaaksi tää loppu tää. Ei näin. Ei tehdä yhtään enempää. Jumalauta. Ei sairas. Siis mun kaksi asiaa, mitä mä oon tehnyt eri tavalla. Mä oon päästänyt sen ihan alas ja mä oon jättänyt sen liian vajaaksi. Ja nyt mä jätän sen vajaaksi ja vien sen paljon kauemmas. Ja nyt tuntuu, niin kuin, että jos he on niin kuin, saanut aikaa jotain ihmeitä täällä. Siinä kohtaa. Sama vasemmalla. Katsotaan, että uskomattoman raskas. Myös vasemmalla, ettei lähde sitten kävelemään ihan viinassa. Niin, nehän on näkin, että koko näytetään yksi.
Sitten sieltä tulee, teidän treeni. Ja vain oikea puoli oli pumpissa. Okei, eli jännitys selällä, paino selällä. Sitten vedämme tonne noin. Ai niin, taas toi ylemmäs. Joo. Wait! Eihän tässä niinku oikeesti jaksa tehdä kuin 10-12. Joo, ja se, jos miettii, että tää on siis semmonen jokaisen vuoden treenanne niinku suosikkiliike sen takia, kun sinulla liikuttaa jotain 4-5 tässä näin. Silleen repii vaan niinku puhtaalla kiukulla. Niin siis, eihän tässä siis mitään hätää nostaa isompiin painoihin sit, kun sä niinku luonnollisesti pääset niihin isoihin painoihin. Nimenomaan, joo. Että et kyllä voi mennä isoihin. Joo, siis siinä on hyvä pointti. Niin. Nää tekniikat, mitä me tehdään, niin se ei tarkoita sitä, että joutuu tekemään niinku pilkkipainoilla. Just näin. Vaan niinku, mutta että pikkuhiljaa niinku mennään. Mut näitä tekniikoita ei opita, jos sä otat sen 40 kiloa siihen. Joo, et ja huomaat, niinku, että eihän se näin mene ylös. Vaan sä... Joo. Ja nää on vähän niinku, että pakko lähtee niinku... Tavallaan sä et lähde rakentaa uudelleen niinku... Mitään muuta kuin sitä, että sä tiedät, että mitä sen pitää tuntua siellä lihaksessa. Ja silloin, kun sä niinku pidät mielessä sen, että joka toistolla sä tunnet sen siellä. Ja jos sulla rupeaa tulemaan sellaisia toistoja, että okei, ei tää nyt oikein mene sinne, niin sen jälkeen mietitään, että miten mä tän nyt väärin, kun vertaan edellisen sarjan. Onko mä liikaa painoa? Koska osa noista liikkeistä on aika herkkiä hajoamaan sillä tavalla, että sen sitten sä rupeat yhtäkkiä vetämään. Saattaa olla 5 kilo ero. Sä rupeat yhtäkkiä vetämään sitä jollekin muulla kuin sillä niinku selällä, kun se pitää vetää. Näin se on. Ja niinku, mun siihen treenifilosofiaan kuuluu vaan, että älä tee yhtään toistoa, joka ei mene sinne lihakselle. Ja niinku edelleenkään tavoitteena ei ole pumppi. Tuolla periaatteella niin suurin osa lopettaisi treenaamisen tällä hetkellä. Ja edelleenkin niin tavoitteena ei ole pumppi, vaan tavoitteena on tehdä toistot lihaksella. Ja kun se tehdään, niin se pumppi tulee väkisin. Sitä ei voi kertakaan estää. Kyllä, kyllä. Se oli varmaan tässä. Semmoinen. Seuraava. Tässä, ellei me haluta katsoa vielä yhtä tätä ylätaljaliikettä. Me ollaan niinku keskitytty aika paljon näihin kikkailuliikkeihin, niin jos katsotaan vielä ihan joku keskustelu. Katsotaanko meidän ylätaljaliike vielä? Voidaan. No käydään katsomassa. Tässä on semmoinen aika basic liike, jossa saa hyvin niin kuin käsityksen siitä, että mitä semmoinen jousipyssymäinen jännitys, mitä sen pitää tuntua tuolla latseessa sillä tavalla, että kun niin kuin kaikki ei yksinkertaisesti tajua, että jos ollaan treenattu tosi vähän aikaa, sanotaan muutamia kuukausia, niin välttämättä ei niin kuin sisäistetä vielä sitä, että mitä sen pitää tuntua silloin, kun siellä selällä on koko ajan, siellä latsissa on koko ajan se jännitys. Mutta tämä liike on semmoinen niin kuin aika luonnollinen siihen tarkoitukseen, että kun me napataan tämmöinen niin kuin lievä takakeno, jossa meillä on niin kuin tällainen voimakas kuppi tässä selällä, niin tässä oikeastaan niin kuin tulee jo sitten se, että tässä on jo se niin kuin selän jännitys. Ja sitten tästä, kun lähdetään vielä viemään tuonne kohti alarintaa tämä kahva, niin tulee aika nopeata vastaan tämä piste, jonka yli kun mennään, niin se ei oikeastaan enää tee paljonkaan. Tämä ei ole välttämättä semmoinen liike, että sä rupeis niinku ekan toisten jälkeen huutamaan, että vitsi, tämä on paras liike ikinä. Vaan tätä pitää niinku pikkusen takoa enemmän, mutta tämä on erinomainen semmoinen niinku yleisliike selällä, missä havainnollistetaan ja opetellaan sen selkälihaksen pitämistä jännityksessä. Tätä me tehtiin itse asiassa silloin Solanalla. Joo. Ja nappaat ihan se tuolta noin se
kourun taas sinne selkäkupille. Ja pikkusen saat päästä vielä tuossa noin. Siinä sä tunnet, no niin, se toimii pikkusen vielä tehokkaammin. Ja sitten, että toi ei oo niinku, tätähän ei oo, ei niinku anatomisesti se on hyvin vaikeeta vetää oikeesti tänne vatsalla. Että se riittää, kun se, sä osoitat sen tohon ylään niinku rinnan alaosaan. Joo. Eipä taas tarvitse olla paljon painoa. Toi tai sitten... Toi kahva! Toi tai sitten tää... Maailman näistä pimein. Tässä jos on vaikeuksia jollekin hahmottaa, saadaan niinku tota kuppia sinne selälle. Mitä mä puhun aika paljon sitä kupista, niin mennään seisoo, työnnetään lantio eteen ja mitä meillä on siellä selällä, aika voimakas tommonen, voimakkaasti toi selkä. Nyt sitten tästä, että meillä on jännitys selällä, sitten tästä ruvetaan vetää tankoa alas, aika pieni liike. Menikö perille? Joo. Nää ilmeet on osa tätä treeniä. Ilman niitä tähän ei mene perille. Loppumöyhennys. Loppumöyhennys. Tuohon, riittääkö vetilärin? Hei, peukku mukaan. Siis silleen, että sä et purista sitä tankoa. Ja nyt jos vielä pitäis säätää, niin sulla ehkä niinku, sä vähän liian voimakkaasti tuot. Sulla menee melkein niinku tää klassinen, että ojentajan puolelle. Et mä laittaisin sun kenkiä ehkä vähän tänne, saa tota lantiota vähän edemmäksi. Sitten otat yksinkertaisesti, et sen tangon loppusijoituspaikka on tossa näin sun rintalihasten alaosassa. Niinku tossa. Tossa. Menee se perille, joo. Tuossa on ehkä vähän hankala toi niinku arch, mikä tulee tuolle selälle. Et se vähän ottaa tuon alaselkään, mutta vanhana penkkainen kyllä siihen mennään. Kuppiin mennään. Niin. Toivottavasti nyt niin kun porukka saa jotain riemua irti. Tuossa oli paljon outoja juttuja, outoja liikkeitä, typerinnäköisiä liikkeitä. Typernäköiset jätkät tekemässä niitä liikkeitä. Ja mutta kyllä mä veikkaisin, että muistakaa, käyttäkää, olkaa avoimin mieli. Jos joku ehdottaa teille ristikästalia jalkaprässissä, niin sen suhteen ei tarvitse olla avoimin mieli. Mutta jos ne liikkeet on semmosia järkeenkäypiä ja näyttää tehokkaita, niin niitä kannattaa ehkä kokeilla. Ja vaikka se nyt ei heti niin kuin olisi semmoinen niin kuin tajuntaa laajentava se liike. Kannattaa miettiä, että okei, kukaan ei ole neuvomassa. Mä testaan itse, mä muistelen mitä se Pekka näytti, että tehdään se liike. Ja sit miettimään, että onko mä oikeassa asennossa. Miten mä viimeksi tein? Voisiko tää mennä vähän tehokkaammin? Mitäs mä istun, mitäs mä seiso? Mitäs mä sijoitun tässä pikkusen oikealle tai vasemmalle? Ai vittu. Ei liikaa kuitenkaan tuo vasemmalle. Joo ei. Se on paha. Mä niin, näen Tomin tekemässä näitä tekniikoja, se tippuistaan katolta. Sitten vähän vielä vasemmalle. Mutta tosiaan, niin ajatelkaa sitä treenattavaa lihasryhmää semmoisena niin kuin yksittäisenä eristettävänä osa-alueena.
Ja tarkoittaa sitä, että silloin kun tehdään selkää, niin tehdään selkää. Ja se tarkoittaa välillä sitä, että joutuu tulemaan niistä 4 kertaa 25 kiloa per puoli painosta. Niin joudutaan tulemaan aika paljon alas, mutta se yleensä palkitsee. Eikä siinä. Kiitos Tomi. Kiitoksia Jukka. Kiitos katsojat. Kiitos Juho. Kiitos ProBody. Kiitos Penkkipunnerus. Kiitos Majors. Kiitos kaikki. Kiitos kaikki. Kiitos Utti. En mä tiedä, miksi mä kiitin Utti, mutta Utti voi aina kiittää. Loppujen lopuksi Tomi on varmaan kuullut nääkin jotain Utilta. What? Ei mitään. Utilta mitä? What? Cantonin kana. David Jacobsia muistelen.